kurjoa naapurin pellolle. Ne on näin aamuisin seisova yhdellä jalalla. Ettei varppa pala, toinen on tuolla siippealla. Sukita. Sieltä on peuroi tulos tuolta Yläjärven tie sillalta meni väske yli. Saa näkki tulee tänne päin. Yöltä tullut vähän lunta. Ja on nolla keli. Joutseneuvon järvessä. On 3. huhtikuuta. Nyt kevää eristyy hittasta. Mutta ensi viikon luvat lämpempää. Nyt on talv ja kevää sekasi. Ruskosuhau uros tulee vähän ennen naarasta. Tässä pesiny 30 vuotta. 20 vuotta ehkä on 3 pessää. Kalalok tul, mutta ei kerjen olema vielä. Tänään ei paljon kuvattavaa. Kurje sukiva rannas, hankkiva nukkuma. Siinä menee helposti tunt, kun sukita ai välillä. On vaan mielelläs puolavoinaisella paikalla, missä vet, ettei maaperro yllät. Siellä kylmäs veres vaan toinen jalka. On hiukan hutersenk. Olen kuvan aurinkolaskui 20 vuotta. Nyt olen vähän lopetellut, mutta se on aina erilainen. Nykki on erinomaisen pilve. Ja Lapissa on tietysti erikoinen, kun ei siellä laske lainkaan kesäsi. Kurja on koko yössä ollut samassa paikassa nukkunut. Ne on vähän ruveta heräämään. Ilmeisesti yhdellä jalalla vielä. Ne on 10 tuntia ollut samassa paikka. Vähän niin kuin heräämisen meininki. On 2,5 astetta pakkasta. En syö vielä pakkasta ja sit läppä. Aurinko ruppee nousemaan. Vaan järve joutsenne ajaa ne pois. Kova vauhti. Jos ei tottele, niin se ottaa pepust vauhris kiinni. Telkkä perhe ollut tässä ihan kaiken. Tut revir ja pesää paikka. Ole yläkerras ja... Kurjet on samassa paikka vaan. Siinä kävevä lintulamme joutsenet tuossa pellolla, mutta paikallinen ajoi ne pois. Linnulla on tämä systeemi, että jos on pakkasta kylmä, niin paras kun nukkuu vaan. Liikkumatien energia kuluu vähän. Aurinko nousemassa kylän takka. Paikallisikin lentävä aamulenki. Tulee nät päivä. Telkä taas. Kyllä niillä homma eristyy. Voi saman näyttää siin naaras emo lentää jo pessä munimaa. Kun naaras lentää pessää, niin uroksen kuuluu saattaa. Niin tässäkin tapauksessa uros, mutta kun on niin lyhyt lentomatka, niin jäi tähän jäällä. Telkän kävely jäällä hauskaa, kun ei ole kynnei. Siinä yläpuolella pesi lok monen vuonna. Tuli aikoinaan hieno kuva, kun telkänpoikasi hyppeli pesästä pois ja lokit katteli yläpuolta.
nyt on ongelma. Toinen naaras odottaa, että se vähän olisi hänenkin kanssansa. Mutta uros ei ole kahden kanssa, vaikka aktiivinen. Naaras ymmärtää tilanteen osittain. Nyt kurjet tuli pellon sukimaan. Ei ole vielä syömistä, kun maa vähän jääs. Pikku varpune, talven vakita paikalt, jään kauroi. Ei ne muilla ole kelvannutkaan. Hienosti käy sen kuoriminen. Pelkän nokalla ja kielellä. 20. vuodessa kylävarpusi vaihtuiva pikkuvarpusiksi. Se on sen verran nopeampi ja virkuisempi, ettei varpushauk saa sitä kiinni niin helposti kuin tavallista varpusta. Ja sitten tämä pikkuvarpune lisääntyy nopeammin, kun se voi tehdä kolmekin pessää tämmöisen aikaisen vuonna. Kolppoikuet. Taas kuvan telkkää. Sitä kannattaa kuvaa, mitä on lähellä. Kun semmoinenkin lintu, kun on kaukan, niin se on kuitenkin jonkun nurkis. Eli ei kannata matkustaa paljon linnun tähden. Kyllä niitä tässäkin kylässä on yli 75 lajia. Tämä pariuskollisuus naaras näyttää tykkäksi vielä uros vasta tietysti. Vaikka sun kaveris kaikkes koettaa, ihme kun naara ei riitellä. Entäs sitten, kun tämä nykyinen ruppe hautomaan? Sitä kai se odottakin tämä kaveri. Jos joku ihmettelee, mitä milloinkin tulee, eli näytä ja tätä järjestystä. Ohjelma etenee aina kuvausjärjestyksessä. Eli luonto on käsikirjoittaja. Ja mä pauhaan, mitä satun tietämään ja muistamaan. Tämä kurjeten syöminenkin on jo monten kertaa selostettu. Samanlaista taitaa olla urheilunkin kilpailuselostus. Nyt läks, nyt menee, nyt tulee maali. Jännä on. En tiedä enää, kun en ole telkkari katsellut. Leivossi, kiurui, tuli. Siinä on kolme äsken, vaikki kuvat. Töyhtöhypä lento on mutkikasta. On mutkittelumestari. Melkein mahdoton kuvat. Siinä on nyt monta, siinä on joku soirinhomma menossa. Kaukan jänes istuskelee. Kurje läks. Telk naaras suki on nät lintu. Järve viimevuotisen joutsenen poika se lentää yli, mutta vanhemma ei suvait niitä enää järve. Ja poikaset tietävä sen kyllä.
lämmin luvas, muutto vilkastuu.